Hei, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille vähän muistiinpanovälineistä tai mun totuusetsivöintivälineistä itse asiassa. Ja mä nyt päivitin mun totuusetsivöintivälineet vähän. Mulla on ollut niin kuin jotain 4 vuotta tää kynä. Tää on Parker Fifth Generation on tän kynän malli. Ja tää maksoi aikoinaan ihan vitusti, melkein 100 sen tai jotain. Tää on tosi hyvä kynä, mutta tää on ihan vitun kallis käyttää, koska nää maksaa musteet aika paljon. Mutta sille suhteessa jos ajattelee, niin ei tolla niin kallis kirjoittaa loppujen lopuksi, koska tuommoiset halvempilaatuiset kynät, niin kestää niin vitun vähän aikaa yleensä, että just jotkut Stabilo 88 ja pilotit ja kaikki tämmöiset kuitukynät, mitä mä oon käyttänyt, niin kestää ihan vitun vähän aikaa. Ja mä en oikein tykkää myöskään noista kuulakärkikynistä silleen. Mä oon vasuri tosiaan, niin kun mä oon vasenkätinen, niin mä en tiedä. Mun pitäisi kokeilla semmoista mustekynää. Et voi olla, että jossain vaiheessa mä hommaan semmoisen mustekynän, sit se on vähän parempi ehkä, mutta joka tapauksessa. Sit hommasin tommosia vihkoja siihen, että kun mä käyn kävelemässä ja mä kelaan asioita, niin mä voin laittaa tommosia vihkoja aina ylös niitä juttuja. Moleskine, mä jossain vaiheessa käytin moleskine vihkoja niin kuin melkein pelkästään, mutta ne on aika kalliita. Nämä ei maksa paljon mitään, mutta tämä iso vihko, niin tämä oli kallista. Tämä maksaa melkein 30 yksi vihko, mutta toisaalta se on silleen, että mä voin kyllä sanoa, että mä oon kirjoittanut tämmöiselle viholle niin kuin viime aikoina, ja tämmöinen kuin Seenese. Tämäkin on tietysti jo aika hyvä niin kuin verrattuna, että voisi kirjoittaa tietysti vessapaperillekin näitä juttuja, mutta just se, että ne se vaikuttaa vähän siihen, että mitä sä ylipäätänsä kirjoitat sille. Joka tapauksessa nyt mä oon kirjoittanut tuohon Sense-vihkoon niin tämmöisellä kynällä. Ja tää on ihan hyvä tämmönen kuin Kurutoga. Tää on ihan hyvä kynä. Tää on tosi hyvä piirtämisessä, mutta kirjoittamisessakin yllättävän hyvä. Jos tässä käyttää tämmösiä B-kovuuksisia. Että yllättävän hyvä setti tolki on tullut, tää oli tietysti yllättävän hyvää jälkeä tollakin tulee. Mut joka tapauksessa tämmösiä tuli nyt sitten hommattua. Kiitos, että katselit.